Medialukutaito Suomessa linjausten tavoitteena on tukea mediakasvatuksen kehittämistyötä ja toiminnan suunnittelua. Ilman vaikutusta käytäntöön parhaillakaan suunnitelmilla ei ole suurta merkitystä. Linjauksissa esitetään 3 päätavoitetta sekä useita tavoitteiden saavuttamista tukevia toimenpideehdotuksia. Kaikkien ei tarvitse tehdä kaikkea, vaan jokainen voi tarkastella sisältöjä oman työnsä näkökulmasta ja osallistua itselle parhaiten sopivalla tavalla. Mediakasvatuksen edistäminen on yhteistyötä. Pienistä teoista rakentuu lopulta iso kokonaisuus. Me KAVissa autamme ja tuemme linjausten toimeenpanoa ja kutsumme kaikkia mukaan toimintaan. Voit ottaa meihin yhteyttä kaikissa mediakasvatukseen liittyvissä kysymyksissä, kehitys- ja yhteistyöehdotuksissa. Tarjoamme esimerkiksi maksutonta konsultaatiota mediakasvatussuunnitelmien laatimiseksi ja toteuttamiseksi. Vuosittain järjestämme mediakasvatusfoorumin ja erilaisia kampanjoita, joissa pääset verkostoitumaan ja kehittämään mediakasvatusta yhdessä. Järjestämme myös mediakasvatuskoulutuksia eri alojen ammattilaisille sekä julkaisemme tietoa ja maksuttomia mediakasvatusmateriaaleja. Jatkossa selvitämme ja arvioimme linjausten toteuttamista yhdessä opetus- ja kulttuuriministeriön sekä sidosryhmien kanssa säännöllisesti. Jatkuvasti muuttuvassa maailmassa medialla on tärkeä rooli. Siksi myös medialukutaidon kehittämiselle on pysyvä tarve.